Hei PT Vatanen, millainen prosessi on perustaa uusi sali ja paljonko se maksaa? No, uuden salin perustaminenhan on niin kuin loppujen lopuksi hyvin simppeliä. Etsi hyvä kiinteistö hyvältä sijainnilta hyvään hintaan. Sen jälkeen sä pähkäilet, eli millä hitolla sä rahoitat sen homman, löytyykö omaa pätäkkää vai pitääkö mennä pankkiin. No, kannattaa huolehtia, että kaikki lupa-asiat on kunnossa ja kyseiselle alueelle saa rakentaa kuntosali. Ja sit sä vaan niinku teet sen. Paperilla noin simppeliä. Oikeassa elämässä niin siihen mahtuu muutama mutkamatka. Ja pitikö mun vielä kertoa, että paljon se maksaa? Joo, raha-asiat kiinnostaa aina. Se on totta. Riippuu todella paljon sijainnista, tilasta, miten sen kalustaa, mutta karkeasti, jos nyt puhutaan nyt uusimmista PTV:n-projekteista, niin salin kalustaminen noin 400–500 000 ja sitten kiinteistöremontti riippuu ihan täysin, että onko se melko soveltuva tila siihen käyttöön vai joutuuko kaiken tekemään alusta, mutta remontille voi laskea hintaa 200 000, jos selvitään pienellä, ja sitten se voi mennä sinne 400–500 000 euroa, jos joudutaan sitten viemäreistä ilmanvaihtoon ja kaikki tekemään niin kuin alusta, joten siinä on aika iso haitari, mutta nämä kannattaa yleensä sitten vähän neuvotella vuokranantajan piikkiin nämä remonttihommat. Hei niin, muuten yksi juttu. Onko sulla mitään haasteita tässä matkan varrella? Joko mulla on tosi hyvä asenne yrittämistä kohtaan, tai sitten mä oon vaan selvinnyt ultimaattisen helposti, mutta mä en usko, että mulla olisi ollut mitään semmoisia, mitä mä pitäisin merkittävinä haasteina. Koska yrittäminen on mun mielestä niin kuin jatkuvaa haasteiden selvittämistä tai ongelmien selvittämistä. Ja mä en pidä niitä ongelmina tai haasteina, vaan mä pidän niitä tehtävinä vaan, mitä pitää tehdä. Mut ei ole ollut mitään semmoista, että mä olisin miettinyt, että voi ei, miten tästä selvitään. Mulla loppu kahvi, niin sä voit viedä se roskiin.